ihmisiä eri aloilla niin läpi kaikkeen ihan niin kuin biomekaniikasta niin kuin perinteisiin tieteen aloihin ja näin. Tiiminen tekeminen ja se, että tiimi organisoituu ja luo sen kulttuurin yhdessä tekemiselle ja sitä kautta yhdistettynä sitten oikeaan työkalupalettiin. Kyllä se on niinku, että miten me saatais meidän niinku kehittäjät ja asiakkaat ja toimitus niinku, tuotekehitys ja markkinointi, myynti, toimitus niin oikeesti katsoo samoja parametreja saman tiedon äärelle, jotta kaikki pystyis katsoa samaan suuntaan. Asiat muuttuu niin hirvittävän nopeasti ja organisaation pitää kyetä niinku uudistumaan hyvin voimakkaasti. Miten kaikki voisi katsoa samoja lukuja, samoja parametreja ja sitä kautta niinku, katsoa sen jälkeen uuteen suuntaan nopeasti.